Tämän kuunnelman tarkoitus on avata sinulle enemmän tietoisuutta, jotta voisit valaistua ja päästä eroon valheellisista opeista. Tämä on osa 3 ja tämä jatkuu, joten tilaa kanava ja seuraa. Lauma, jota seuraamme, koostuu 10 ihmisestä, joiden ikä alkaa olla 13 vuoden tasolla, 7 naarasta ja 3 urosta. He eivät kommunikoi kovinkaan kehittyneesti. Tämän 3 vuoden aikana he ovat oppineet syömään ja juomaan sekä erilaisia ilmeitä ja eleitä, joita he pyrkivät ymmärtämään toisissa lauman jäsenissä. Seuraamme Boboksi nimeämää urospuolista jäsentä. Bobo on alkanut haistella ympärillään olevien naaraiden tuoksuja ja outo vetovoima vetää heitä kohtaan. Samassa on havaittavissa lauman muissa uroksista ja jopa naaraat alkavat antaa merkkejä. Universumi alkaa viestiä ryhmälle unikuvien kautta. Unet ovat laumalle outoa puhetta. He eivät voi täysin ymmärtää herättyä, mihin se kaikki, mitä he näkivät, katosi yhtäkkiä. Bobo näki unessa 2 naaraan tulevan hänen lähelleen ja käyttäytyvän eri tavalla kuin yleensä. Bobon seksuaalisuus alkaa jo unessa vaikuttaa. Unessa nuo naaraat ovat aivan kiinni hänessä, ja kun Bobo herää, hän katselee hämillään, kun näkemät naaraat ovat poissa hänen näkökentästään. Bobo kokee ihmeen. Tämä kaikki on sielua kehittävää. Bobo haistaa tutuksi jo tulleen puun hedelmän hajun. Niitä hedelmiä on alaoksilla ja hedelmät ovat pehmeitä, ravitsevia ja makeahkoja. Lauman muita jäseniä on jo syömässä ja Bobo menee lauman mukaan syömään. Syödessä unessa olleet 2 naarasta ovat Bobon näkökentässä. Bobo haistelee heitä ja tuntee seksuaalista vetovoimaa. Myös muut urokset harjoittelevat naaraiden kanssa vaihdelle, mutta mitään taistelua naaraista ei ole. Ensimmäiset ensikosketukset on tapahtuneet. Lauman kiertää myös iso kissa tiikeri. Lauma seuraa tiikeriä, joka varjostaa yhtä lauman jäsentä. Kukaan laumasta ei pakene, ei he tiedä mitä on tapahtumassa. Tiikerin aisteihin ja sieluun avautunut lihan himo saa vallan ja hyökkää suoraan yhden nuoren ihmisuroksen päälle, raadellen hänet ja alkaen syömään. Uhriksi joutunut uros ääntää tuskissaan hiukan samalla tavalla kuin jäsen, joka oli kävellyt terävän kiven päälle. Tapahtunutta seuraavat yksilöt yhdistää äännähdyksen kivuliaaseen kokemukseen. He pakenevat syrjään, jotenkin tuo tiikeri aiheuttaa jotain samaa kuin se kivimaassa. Tiikeri ei rahtaa saalistaan, vaan saalista on kaikkialla. Jättäen osan ihmisuroksesta syömättä. Lauma menee ryhmänä katsomaan raadeltua ruumista ja haistelevat maassa olevaa verta. He eivät voi ymmärtää, miksi jäsen on sen näköinen ja hän ei liiku enää. He eivät ymmärrä kuolemaa. Mutta he oppivat jotain arvokasta, kun näkevät tiikerin elehtivät samoilla äänin kuin uhriksi joutunut äänti, ja tästä muodostuu ensimmäisiä varoitusääniä. On otettava huomioon, jokaisessa ihmisryhmässä eri puolilla maailmaa on alkanut kehittyä omia tapoja kommunikoida, syystä meillä on paljon kieliä ja merkkejä, mitä käytämme. Tiineinä olevat naaraspuoliset jäsenet kokevat kovempaa nälkää kuin ennen, onhan heidän kohduissaan siemenet, ensimmäisten syntyvien ihmisten siemenet. Bobo kokee kylmää, menee makaamaan lämpimälle alustalle, mutta mukavuus ei ole pitkäkestoista, sillä muurahaiset, jotka ovat rakentaneet pesän, jonka päällä Bobo makaa, alkavat purra ja liikkua Bobon turkissa. Bobo hieroo käsillään turkkia ja välillä kiehnää puuta vasten, mikä auttaa irrottamaan muurahaisia turkista. Seuraavassa osassa hyppäämme ensimmäisten ihmisvauvojen syntymään sekä kuolleen jäsenen maailmaan. Seuraa ja tilaa kanava.